joku asuu vaikka Raavantiellä, niin siellä on se ihan lähellä meitä. Ja siis me kuvataan siis vielä tätä videoa sitten sisällä. Vai? Mun iska meni tuolla. Äkkiä. Mun iska meni tuolla. Ja me käydään Emman puhelin ja kuvataan. Ja sitten me kuvataan, kun me hypitään pikkuesteitä. Please. Ei sitten. Mut kuvataan sun puhelimeen jotain. Koska mä en jaksa enää kuvata. No. Joo. Ja me tässä välissä käydään iltapalalla. Ei kuvata huono maiden. Joo. Mut kuvataan tää video aika loppuun. Ja sitten me tästä tilaa spessuksi, niin me tehdään maiden huomenna. Koska nyt ei enää ehdi. Nyt on iltapäivä. Tai tehdään vaikka meidän kepparimaitoja. Vai mitä? Tehdään tässä meidän kepparimaitoja. Joo. Ota ketkä. Vaikkapa te iltapalan. Joo. Käytiin varmaan tunnin maassa. Ei. Oltais tultu tänne. Mä arvasin, että täällä on joku. Joku. Jos, niinku joku pullo. Käyttäisikö huomenna palauttaa, jos me löydetään useampi? Ei tässä ole panttia. Jaa. Nice. Tyypit haluaa, että tyypit ei saa rahaa sieltä. Noin. Ja siis Elina ei edes... No. Älä kuvaa mua. En mä kuvannutkaan, mä kuvasin vaan sun jalkoja. Ota, ei mennä ehkä tästä. Eli sä Kaikkosen pihalla maunoon. Melkein sen pihalla. Me mennään nyt tästä vähän oikein. Tästä vaan suoraan, niin kyllä mekin... Jep. Tämähän on se mesta, missä me ollaan käyty aina. Mä tiedän, miten... Kun mehän käytiin silloin joskus hakkee sammalta täällä. Mennään täällä. Ja siis me ei olla mitään esittäviä varkaita. Vaan niin me vaan hullutellaan täällä. Joo. Joo. Joka on ihan kiva tyyppi. Joo. Mut me ei siis tosiaan olla kertomassa osoitetta. Tosta päästään siis sinne inhottavalle tyypille. Tästä. Mä astuin kuoppaan. Joo, niin astuin minäkin. Mä kutittaa ja kaikki nyt. Ja siis tossa niinku on kestänyt yli 5 minuuttia, kun mä aloitin tän videon. Koska me koettiin nyt päästä vähän, vaikka tää onkin ne meidän metsää. Me koitetaan niinku täällä päästä helpommin pois. By the way, jos teet vielä pieni mielipide, niin varmaan se. Tuolla on jalkapallo ja koripallo. Mä muistan, kun me sen tyypin kanssa joskus ennen tosi tyypikaverilta. Me siitä tehtiin tuohon Kenen maita. Sen tonne, tuolla tyypin kanssa. Kakkosella. Minkä? Ville. Niin, me tehtiin tuohon semmonen kiva maja. Niin siinä ei tosiaan oo enää niitä juttuja. Tuossa nykyään Ville on sun mielestä ruma, kysymä. Ja inhottava. Tää on muuten siistimesta. Tää näyttää paljon tyhmemmälle mitä tästä kamerassa. Siis tää kamerasta näyttää ihan tyhmälle, mutta muuten täällä on ihan sairaan vihreetä. Mä en ole pitkään aikaa edes käynyt täällä. Koitetaan päästä Elinan pihalta pois. Kuka se? Se vaaleankeltainen talo. Eikö jää tossahan sen talo on. Ja siis me mennään seuraavaan yläasteelle. Tai seuraavaan vuonna yläasteelle. Siellä käydään. Kerrotaan, että siis itse ilmeisesti. Se on oikeasti tärkeää. Ja sitten kun on 100 tilaajaa, niin tulee semmonen spessu, ei face reveal, vaan semmonen, että kaikki jutut, mistä me ollaan valehdeltu. Koska, niin. Joo. Ja toi on 6 ja mä oon 5. Sillä mä oon vuoden nuorempi. Tai melkein vuoden.
Ja mä nyt taisin vähän eksyä tänne. Mitä? Mitä? Sattan. Vaikka me nyt vaihdettiin, eli mä... Tästä näkee, että toi on kuvaaja. Joo, mä oon sit kuvaaja, mulla on vielä takki. Ja näistä kengistä näkee, että Ja mä oon. mulla on kallukka. Me vaihdettiin heposia. Ei. Waibi! Venaa! Venaa minnu! Tupakka! Ja tiedoks vaan, jos te poltatte tupakkaa ja te olette alaikäisiä, Niin lopettakaa saman tien! se pillaa teidän, kun teidän keuhkot vielä kehittyy, se pillaa teidän keuhkojen Ja te kehittymisen. kuolette paljon nopeammin kuin muut. Hei, mennäänkö tästä nyt? Ja sitten muutenkin niinku se tuhoaa teidän aivot. Ihan tiedoksi vaan. Se tuhoaa teidät kokonaan. Älkää ikinä polttako tupakkaa, se on väärin. Ja vape, ihan sama asia. Ja päihteitä, nuuskaa ja kaikkia tommoista. Kaikkea. Ja ei mitään nimessä alkoholia. No, ei se tuhoa teidän aivot. Ei kannata juoda simaa, koska simassa on 0,8% alkoholia. Ja mie vappuna join sitä ja oli muuten ihan sairaan hapokasta. Siinä on hapokasta, mutta siinä on alkoholia. Sori, kun me nyt puhutaan tämmöistä asiasta, tämä on oikeasti tärkeetä. Ja siis kun me ollaan kohta... Ja nyt me ollaan siis tässä. Ja tuolla asuu kamala tyyppi. Se Ja on mun serkku. ja se on muuten maailman innoittavin tyyppi. Jep. Se on niinku sen yksi asia, mihin tarvitaan 2 henkilöä. Yksi on poika ja yksi on tyttö. Niin, se on se homma juttu, fani. Ja se ääntelee koko ajan luokassa. Se ääntelee tälleen. Tälle mulla on ääni vähän painuksessa, niin en voi tehdä sitä. Ja sitten Silleen juttuja. Silleen. Mä oon aina halunnut, aina kun se on kattonut, niin mä oon aina mielessä ollut silleen. Eli tälleen. Sorry. Mä tiedän, ei se olisi näyttää koskaan. Mut se tekee. Mitä vaan? Sillä on silmälasit. Ja sillä on blonditukka. Ja se on muuten sairaan ruma. No vitsi. On se silleen ihan... Saanko mä mennä kepallaan? Joo. Ja menkää seuraavaan videoon. Palattiin takas tänne. Siis mun kaveri ei saa olla niin kuin... Ilman ulkohousuja vieläkään. Niin, ja siis... Ja sitten mulla on vielä 2 housut. Itse asiassa 3 housut. Ja, Kuhousu. se on siis... Ja siis sillä ei ole nyt ulkkareita. Ja kun mennään meille, niin siinähän on Fannin talo. Siinä. Fannyyn. Fannin talo. Siinä. Niin kuin ennen meidän taloa. Niin jos nyt vanhemmat näkee, niin... Sitten tulee Peppu Piska. Kalle huutaa täällä silleen. Kalle on poika eikä se ääni tuolla. Se kuulostaa. Morri! Kuka syö teidät? Ja Kalle pelastaa teidät ja kakkaa teidän päälle. Ai, se oikeasti melkein rikkoo mun kamera. Tästä tulee Kepan oma leittivideo. Mäkin tuun! Ei ota, mä teen tälleen, niin mä kuten nää mun eteen. Törmätä ojaa! Ei mä pysty törmätä ojaa, onko mä tyhmä? Nähtävästi meikä olla tyhmä. Mistä minä tiedän? Tää ei kyllä mitään sekoilua. Joo, ei. Jos sä saat etän sekoilua, I hate you. Ui, paistaa muuten aurinko super paljon. Toi oli pakko. Okay. Mä melkein kompastuin tuohon pieruhousuun. Miten tää katkee? Mä vahinko se kattosin tommosen, kun mun pitää ottaa tästä kiinni. Sitten se katkee ja heiluttaa tälleen.
Alkaa mut lopeta. Toi on yli 200 vuotta vanha puuna, niin lopeta oikeesti lopeta. Okei, meille tuli siis niinku probleema, koska meillä on siis tämän talon kohdalla. Ja sit mun luokkakaveri. Niin. Mulla on muuten asiaa. Ota. Mitä? Mulla on asiaa teille kaikille. Eli, voit näyttää mun naulan. Eli sitten kun tulee Tuu vähän reunampaa. Sitten kun tulee 300 tilaajaa, niin tulee meidän molempien face reel. Onko mäkin luvannut silleen? Streamissä. Oot. En mä sanonut kyllä mitään semmoista. Niin, mutta kun tossa meni äsken tommonen auto, niin tossa on toi talo. Niin mun luokkakaveri meni sinne mun luokkakaveri yöksi. Niin, jos sen nyt sattuu näkemään tämän videon, niin en anna sulle terveisiä, koska mä vihaan sua. Muuten, by the way, terveisiä nyt. Eli kelle sä haluat laittaa terveisiä? Ihan kelle vaan. Jos yksi Nanni Keskikallio näkee tämän videon, niin Kallelta terveisiä. Ja se haluaa syödä sut. Koska sun tukka on heinää. Siis, Joo, kato! terveisiä. Mulle terveisiä. Ja mä näytän. Tuossa on kyllä jättipuu. Siis ehkä keskiyöllä video, jos... mitä? Joo. Jos Fanni muistaa herätä. Ja siis mä muutenkin vaan valvon. Mä viime yönäkin valvon 3. Sorry. Mut yöllä me julkaistaan video. Ja katsotaan kuinka moni katsoo sen yöllä ja kuinka moni on hereillä yöllä. Laitetaan se vaikka niinku kello 000. Eli keskellä. Joo. Ei kato! Woohoo! Joo, mä pahoittelen nää sekoilut tässä välissä aina. Mut by the way, kuka ei rakasta sekoilua? Kuka vaan tykkää normaalista elämästä? Mut by the way, kuitenkin. Mitä sä teet? Hei, kepparin. By the way, kuitenkin. Eli kuka ei mukaan oikeesti tykkää keppareista? Sama kuin Ja hyvälle. sitten niinku sekoilusta, kaikista niinku hauskasta. Ja siis oikeesti kuka? Ketä niinku kiinnostaa ihan normaali elämä? Kun on hauskaa, sekoilua ja kaikkea kivaa. Ja video loppuu. Jep. Ja siihen loppuu vielä... Aloitatko? Joo. Sitten tuo 300 seuraajan toi lupas. Et sä näyttää sitä. Eli minä kuvaaja lupasin ja mä lupasin face reelin. Sit kun on 300 tilaajaa, niin sit mun kaverin kanssa tulee live, missä me näytään niinku naamat. Tai ainakin minä. Tai tulee sitten ehkä... Sitten kun on 50 seuraajaa, niin tulee eka live. Mut siinä livessä ei sit näy, meidän naamoja. Et me voidaan laittaa vaikka Terrier-markit siihen liveen. Paitsi et mulla vaan. Niin, mut sä voit laittaa jotain muuta tai mä voin laittaa jotain muuta. Mä voin laittaa sen markkiin. Okei. Koska joku... Ui. Oi nyt. Sion hede. Oi. Voi nyt. Sä Tää voit- nää suitset menee tikkiin. Ei se jättää. No, jatketaanko me nyt matkaa, niin päästään. Proplero. No mä otan nää suitset pois ja pistän taskuun. Joo. Mennään tässä Kepan kanssa vähän. Kepa tykkää mennä pellolle. Woo! Jipi! Ja sit tässä videossa mä pahoittelen jo etukäteen, mutta tässä videossa tulee ihan kauheasti sekoilua, koska mä oon nyt tehdään tämmönen aika pitkä maastalenkki, niin tässä tulee aika paljon sekoilua. Sillä me ei olta oikein silleen menty pitkää matkaa, koska me mentiin tuolta. Joo. Ja Tässä tulee aikamoista sekoilua, mutta jos tykkäät hevosista, sekoilusta ja keppareista ja esteistä, niin tää kanava, tää on sulle. Tää on kato, tuossa on este. Ota kuva. Video muuten loppuu, eikö ei se loppukaan vielä? Missä se este olikaan? Tuolla. Mennäänpäs perässä.
nyt jouduttiin metsään. Metsäretkellä. Kepa ei tykkää metsästä. Kepa ei tykkää metsästä. Nyt vilisee jaloissa. No ei vähän. Ui. Ja tossa on siis hyvä pukki. Oliks hyvä? Mun kengässä ei sillä väliä. No mut. Täällä ihanas metsäs. Kepan kanssa ja mun kaverin. Mä oon... Joo. Tilaukaa kanava nyt heti. Ja peukut päälle. Mä voin näyttää, kun Kepa tekee sen upeita putkejansa. Okei. Okay. Tee uudestaan, kun ei oikein näkynyt. Noniin. Meikä tulee! Puhelin ei pysy. Tää on siis mun puhelin, millä mä kuvaan. Tää ei oo ton juutopettajan puhelin nyt. Eli siis... Kepa. Kepa. Siis Kepan oikein nimi on siis Kesar, mutta se on vaan Kessiksi. Se on niinku lyhenne siitä. Niin, joo. Ja me siis tehtiin tähän tämmönen kiva heijastin. Tai ei me tehty sitä. Me laitettiin, koska se... No siis mun käyttämätön heijastin, mä en siis käytä tota mihinkään. Joo. Niin. Onks muuten Kepa söpö? Kertokaa kommenteissa. Onko tää siis eka pitkä video? On. Ja mä pääsin mukaan. Flamingo. Ja tää video loppui ihan justiin. Koska se loppui 26 sekuntia yli. Eli nyt. Mun kaverilla on siis vähän ongelmia sen suitsien kanssa. Me tehtiin sen suitsen aika kiireellä. Sen takia ne on semmoset lankaiset. Koska me ei haluttu tulla tänne pimeällä. Niin. Ja siis täällä aurinko sarastaa. Niin mennään sitten äkkiä. Me vedetään pari volttia Kepan kanssa. Älä laahustaa! Reippaammin. Ja siis mä voin joskus, kun mä menen tallille, niin kuvata tallimaiden, niin ihan tallille. Niin ja kans sit kun mulla tulee kisat, mä kuvaan myös siitä pitkän videon. Ai niinku ketään kisat. Niin. Joo, nyt mä sen sain nää suitsetkin jotenkin. Mut näinkö miten sille maailman parasta? Siis Kallukka on niin ihanaa. Kallukka on söpöä. Jui, Kalle! Ui! Hei! Hei! Mennä! Mitä Kepaa? Oot hieno. Joo. Me ollaan siis nyt meidän naapurit siellä. Mutta... Ja meillä on siis naapureita ihan by the way. Joo, by the way, tietenkin. Mä voin kuvata. Joo. Eli nyt mun kaveri kuvaa meille. On, että sittenkin vaikka 200 pessuksi. Sillä sinnekin on varmaan 2 vuotta. Tai vuosi ainakin. Jep. Me vaset. No joo. Hyi. Yök, hymähäkki. Mä löysin hymähäkin. Hämähäkin. Joka melkein lensi mun naamaa. Ja siis toi eka kohta, kun mä mentiin sen tyylin 200-vuotiaan puun tykö. Niin, siis niinku siinä oli eniten hulluuksia kuin nyt. Mut tähän ei siis kuulu kaikki niinku tää maastolenkki. Mutta videon nimeksi varmaan tulee maastolenkki. Ja tässä on Kepan-maasta. Joo. Mulla on Eero-pentin pihalle. Eero-pentti. Sen nimi on Eero-pentti, mutta mä tiedän sen nimen. Kyllä mä tiedän, mutta se kuulosti vaan hauskalle. Eero-penttinen. Tuskin ne se mitään YouTubeen kattoo. Anda.
Moi. Meillä Te oli pyysitte multa tosi paljon sitä maastoretkeä. Niin mä oon nyt Kepalla maastossa ja mä oon mun kaverin kanssa. Ja me käydään aika iso maastolenkki. Kepa on vähän innoissaan maastolenkistä. Mutta tuolla on siis mun kaveri. Saaks sun naamaa näyttää? Saaks sun naamaa näyttää? Hei, oota! Eli saaks sun naamaa näyttää? Ei. Okei. Eli tossa on siis mun kaverin hepo, sen nimi on Kalle. Tässä on Kepa. No sitten. Hei papa. Valaimet taas. Ei se haittaa. No pistä nää takas. Menen sillä aikaa Kepan kanssa ihan varentoon käyntiin. Siis me ollaan nyt meidän siis tiellä. Me mennään tonne kohta. Ja te pyysitte multa ihan hirveästi tätä maastoretkeä. Mutta tästä tulee ehkä vähän lyhyt. Mutta mä voin tehdä monta videoa, mä voin editoida tän ihan kokonaiseksi videoksi. Ja tehdä pari shortsia tästä. Niin mun kaverilla on vähän ongelmia sen. No ei se haittaa, sä voit laittaa ne vaan siitä.